Okei, transporterihan se on muuten hyvin toiminut, mutta ei lähde vaan käymään. Nyt tehdään tämmönen testi. Niin tuolla on painemittari. Paisuntasäiliö on siirretty syrjään. Laitetaan valoa vähän päälle. Tänne on tehty superviritys. Tulee painelmaletku täältä. Sitten on tossa palloventtiili. Tuon painemittarin liitos tossa. Ja nyt tungetaan tonne lähtevään putkeen. Tai lähtevä letku tuolla, mikä menee suuttimille tuolla. Miten näkyy? Näkyykö mitenkään? Tuolla ton T-haaran alapuolella niin tungetaan suuttimille nyt paine ja sitten suljetaan toi palloventtiili ja katsotaan vuotaako sitä kautta, kun nyt ei lähde sitten millään käymään, että saa sahata akun tyhjäksi. Ja on tässä suutin ongelma ollut tiedossakin, mutta nyt että otetaanko kansi taas auki vai vuotaako ton tandemipupun kautta taaksepäin. Mutta nyt kokeillaan. No nyt jos saatais siitä talteen mittauslukemaa vähän samalla. Tää on paine tänne kiinni nyt ensin. Jostain suhisee. Sitten kokeillaan laittaa painetta. Jaha. Ja sitten tulee paluusta suoraan huutoon. Sehän sit unohtui se. Mihinkä sitä meni ja kuin paljon. Mulla on täällä polttoainetta nyt ainakin sitten. Piti laittaa tohon tosiaan purkki alle, että jos se vuotaa, mutta ei sitä nyt enää tarvita. Mahtuuko tonne? Ei tietenkään mahdu, mutta meneekö silti? Menee. Nyt ei saa enää hanaa auki. Mistä päin sen saa? Ei mistään päin. No ei se ainakaan enempää vuoda. Sitten. Joo, näkyyköhän se tossa? Eli se tulee aivan suorana tuolta paluupuolelta heti kun antaa tonne painetta tonne ja valuu oitis tyhjäksi. Okei, no tää on aika selvä peli. Ei tarvi miettiä, että meneekö se tandemipumpusta taaksepäin vai vuottaako suuttimet. Joo. Täällä sitä ollaan. Volkkari on nostettu vähän. Se on trukkilavojen päällä tossa. Vähän ylempänä ja tätä ei saa nyt nosturille, kun se on liian pitkä yksilö. Et sen sais nosturin päälle. Mutta ei muuta kuin se on ruvettava konetta purkamaan, että saadaan toinen kansi sinne paikalle. Ei kai siinä mitään. Mulla on sinänsä se kansi. Mä oon hullu tätä ruvennut laittamaan tätä autoa. Ja no ei se nyt auta, kun on aloitettu. Mut pitäisi aloittaa nyt sitten purkamaan. Tässä oli aikakoinen homma, että se mahtui tänne sisälle yleensäkään, mutta tässä on vähän lämpimämpi tässä. Vaikka on lämmitystä, mutta tänne ei sentään tuule. Niin täällä on pari astetta ainakin lämpöisempi kuin ulkona. Eikä ole sellaista kylmää viimaa. No niin, nyt on volkkari huoltoasennossa ja tänne mahtuu käpälä väliin. Saa vähän eteenpäin keulan rotteloita tosta. En tiedä miksi ne on koko ajan tossa kauempana, kun ei nää kumminkaan niin hyvin kasassa kestä, ettei se voisi olla tommosen 5 senttiä edempään koko ajan. Miksi tehdä siitä niin lyhkänen, kun tänne tuntuu olevan asiaa. Mut joo, nyt on pudoteltu öljyt alas ja sitten seuraavaksi jäähdytysnesteet alas ja en muistaakseni tuolta jostain, mulla on tuollainen palju tuolla alla, niin en kyllä muistaakseni viimeiskään löytänyt tietenkään mitään roppua, mistä ne vois päästää, eli letkuhan se on otettava auki ja sitten päästettävä ne kaikki pitkin lattiaa. Mut josko sen seuraavaksi tässä.
Nyt on näitä rojuja tästä imuusarjaan pois paikaltaan ja tässä on suojakuoret, tässä kuminen tai sellainen paksua muovia äänensuoja. Nyt noita rojuja tuolta pitäisi saada pois noita. Siinä on tollanen jäähdytin, pakokaasujäähdytin purnukka ja mikä menee EGRlle sitten tulpattu tietenkin, mutta sillä on niin roippeita vielä. Noin pois ja kyllä mä sen sain sorvattua sieltä sen imuusarjan, vaikka se ahdas onkin saada, mutta sainpahan pois. Nyt on toi venttiilikopan kansi pois, niin eikö tää ollut viimeksi sininen tämä super silta täällä? Siitä on hävinnyt kokonaan se eloksointi tai mikä se lienee. Mutta tähän saakka nyt on purettu ja pakosarjan kanssa tossa taistelin. Siinä on turbo kiinni tossa. Miten se näkyisi mukavasti. Tuossa on 4 pulttia tuollain kehällä ja turbo alapuolelta kiinni siinä niin pakosarjaan. Mutta sitten siellä on semmonen viritys, että se saa öljyä ja öljypaluu on siellä alla. Se on sellaisessa välissä toi ahdin tossa. Ja nytpä ei oo sitä sopivaa pulttia sitten. Pultti löytyy, mutta näitä 12 kulma Zeta eiku XZN nämä on. Näitä on kyllä liuta, mutta ei jos se on varmaan 14. Sitä ei nyt löydy. Mutta pitää semmonen lainata huomenna. Josko sais ton turbon irti, niin sittenhän se rupeisi lähtemään tämä pakosarja. Niin tietysti ton nyt vois tuolta. Ei se oikein mahdu, kyllä se täytyy ottaa ensin. Mutta tähän saakka nyt on ryvitty tätä. Ja varmaan tosta ottaa vielä polttoaineletkut auki tosta tandemi polttoainepumpusta ja joku alipaineletkukin. Eikö se on? Joo, se on pois. Ei se paljon enää siellä ole. Sitten ruvetaan kantamaan noin mäelle tosta noin nokka-akselin romppeet ja sitten nämä keinut mäelle ekana. Joo, kyllä se etenee. Okei, täällä sitä ollaan Volkkarin kimpussa oltu ja otetaan tästä nyt väliaikatietoa. Tuossa on nokka-akseli ja kansipultit ja imuusarjaa ja muuta ja täällä on suuttimet ja sitten ne suuttimen käyttöpukit on siinä ja tuolla on jo huonosti näkyy, mutta alipainepumppuu ja muuta. Sitten täällä on kansi nyt sitten siinä ja tässä ei sinänsä mitään muuta ihmeellistä ole muuta kuin että se on nyt tossa irtonaisena. Mutta se ongelma mikä täällä on, niin jos katsotaan suuttimen reikää tuossa keskellä kuvaa, niin tuolla oikeassa laidassa näkyy tommosia aikamoisia kulumia. Se ei ehkä niin hyvin näy tässä. Ja sit jos katsotaan vasenta laitaa aina tuolla suuttimen onkalossa, niin siellä on yksi tollanen kynnys tossa ylempänä. Mutta siinä näkyy vähän sellainen ongelma. Mä katson ton keskimmäisen, niin se kuluttaa se suutin sen itse alumiinin sieltä niin, ettei se enää pidä toi O-rengas. Ja toinen ongelmahan tässä kannessa on se, tai tässä moottorissa, että nokka-akseli kuluttaa nämä paininkupit jopa ihan puhki asti, että siinä on öljykierto-ongelmaa onnistunut saamaan aikaiseksi sitten suunnittelussa toi Saksan poika. Sitten täältä. Sieltähän se löytyy sitten. Sylintereitä on ihan hyvä määrä, se on aina hyvä asia, mutta ei täällä mitään suurta ihmettä näyttäisi olevan.
Täytyy nyt noin sylinterit tutkia vähän, että onko siellä jotain kulumaa. Mutta ei näyttäisi olla, ei tässä kilsoja niin paljon tässä autossa ole, se on vaan toi kansi niin surkea. Mut sellainen väliaikatilanne. Tähän on nyt kokonaan uusi kansi tuolla. Pitää kaivaa se paketistaan, se on ollut jo vuoden verran tuolla varastossa ja ihmetellä sitten mitä se on syönyt. Vielä tästä sen verran tästä suutin hommasta. Eli mikä tässä oli nyt se murhe, niin tää suutin menee tänne monttuunsa tällä tavalla. Ja se on kiinnitetty tällaisella yhdellä kiinnityspalikalla. Tossa on tällainen ura tossa suuttimessa. Näin. Se on tällä tavalla tosta kiinnitetty. Tosta se painaa tosta urasta. Yhdellä pultilla, ainoastaan toiselta puolelta. Eli tuolla kun näkyy toi suuttimen paikka, niin siellä on vain yksi pultti tuolla reunassa. Se on aina se sama kysymys. Että minkä takia pyörä on kahdella pultilla autossa kiinni, kun poliisi pysäyttää, niin siksi kun se ei yhdellä kestänyt. Niin tänne tulee ainoastaan yksi tällainen kiinnityspalikka. Noin. Ja se on toiselta reunalta ainoastaan kiinni tuo suutin tossa. Ja sitten kun tää suutin itsessään on tällainen, missä on vähän erikoinen, kun tää on pumppusuutin kone. Eli täältä nokka-akseli, siinä on omat nokat ja tää painelee tätä samalla lailla kun nokka-akseli painelee venttiileitä, niin se painelee omalla nokallaan tätä suutinta ja tää tulee aikamoinen voima tavallaan sitten aina tohon suuttimeen. Tää on O-renkaiden varassa tässä reijässään tämä suutin täällä. Näin. Ja nyt kun se on vaan toiselta reunaltaan kiinni, niin tää pääsee heilumaan tämä pikkusen värisemään koko ajan tuolla. Ja tässä kun on sitten tässä suuttimessa on O-rengas, sitten on teräksinen tää runko, niin tästäkin näkyy jo itsessään tästä suuttimesta nyttenkin, että se on kulunut nämä O-renkaan kummaltakin puolelta tästä ihan kiiltäväksi. Ja se on justiin se puoli, mikä on tukematta. Ja tässä kun mä pyöräytän tätä suutinta, niin nähdään, että tää reuna täältä, joka on tuettu, niin täällä se ei ole kulunut tää itse suuti, vaikka tää on rautaa, tää on joku teräspulikka. Ja sitten tää puoli on kulunut. Niin se sama puoli, joka on kulunut, niin se kuluttaa ton alumiinikannen tuolta urille. Ja nyt toi O-rengas ei enää pidä. Tähän väliin, näiden O-renkaiden väliin tulee sitten paine tuolta tandemipumpulta. Jos mä nyt oikein ymmärrän, niin tosta reiästä se menee sitten sisälle tälle suuttimeen ja se korkea paine aikaiseksi tulee tällä sisäisellä männällä, jota painetaan täältä suuttimen päästä sitten nokka-akselille. Eli tässä on semmonen 10 baaria maksimissaan tässä kohdassa painetta. Okei, otetaan tästä uudesta kannesta pätkä. Niin tältä se näyttää. Siinä on nokka-akselit ja kaikki vehkeet mukana. Mä nyt otan vielä tän nokka-akselin pois, tai nämä pukit. Mulla on tähän uudet pultit. Mä öljyän kunnolla noi laakerit. Ja sitten vasta kasaan nämä pukit tähän paikalle ja sitten saa ruveta laittaa sitä paikalle. Siitä nyt vielä puuttuu tuolta sitten sen yhdysputki, kun tulee toi polttoainepuoli, niin hetkinen, kumpi puoli se on? Se on tää puoli, täällä on imupuoli. Niin tänne tulee se polttoaineen yhdysputki, niin siitä puuttuu O-renkaat ja sitten tää nokka-akselin päässä on sellainen kummallinen timantti välilevy, että kun tähän saa vaikka mihin asentoon sen rattaan, niin sen ajoitus tehdään, niin siihen tulee väliin joku Saksan insinöörin keksimä timanttilevy, semmonen ohut.
tavallaan tiivisteen, metallitiivisteen näköinen lätkä, jonka kanssa se pitäisi tulla sit suurempi kitka tähän, että se pysyy paikallaan se juttu. Mutta tässä on tää kansi nyt sitten tässä kohdassa. En tiedä minkälainen hän on, mutta ainakin noin suuttimen montut on hyvät ja onhan se nyt uusi. Okei, tämän näköistä hommaa. Tossa on uusi kansi. Jo siihen näitä tarvikkeita vähän siirtelin, näitä kannakkeita sun muita ja otin siitä nokka-akselin pois paikaltaan. Oli siellä vähän jotain öljyä, mutta jos noin nyt siivois vähän paremmin nuo suurimmat roskat edes pois ottaa sieltä. Vähän katoin näitä nostajia tai näitä hydraulipainimia paremminkin. Niin on ne jollain lailla rasvattu siellä. Hiukan öljyset. Ja pinnapultit tonne sain paikalleen. Käännetään sitä koko vimpain. Näkyy vähän paremmin. Siellä on pinnapultit. Täällä on vähän kierrelukkoa noissa. Ja sitten täällä on tää vanha yksilö. Mutta mikä tässä nyt vähän ihmetytti, jos tästä katsotaan noita venttiileitä, niin näyttää ihan suhteellisen hyvältä. Tossakin on yksi, mikä on hiukan ylhäällä. Kun tää on ihan suora tää kansi tässä. Ne on kaikki ihan pikkusen ylhäällä. Täytyy ottaa tosta heittokello ja katsoa mikä siinä on homma. Mutta kun täällä sitten, näkyisikö tänne, tossa on ykkönen, niin täällä on melkein milli ylhäällä tää mäntä. Ja vähän putsailin tosta päällistä. Mutta se on millin ylhäällä, jos nää on ollut joku puoli milliä, se on 1,5 milliä suurin piirtein. Mut sitten nämä, niin tää me voitais kääntää ja kurkata, mutta jos tonne nyt vilkaiseekin, niin täällä on venttiilit joku 1,2 milliä. Ei oikein täsmää. Joo, siitä. Nyt se on koko lailla nollilla. Koitetaan kääntää toi. No siinä on pari kappaletta. Se on ihan koko lailla nollilla. Joo. Se on millin, voidaan sanoa. Venttiilin toisessa laidassa sitten joku tommonen 0,95 suurin piirtein. Joo. Pyöreästi millin se on. Mitenkäs täällä? Jos täältä nyt käännetään. Mä en nyt näe sinne, mutta katsotaan kamerasta. Missä se nolla on? Se on sattumalta siinä jossain. Entäs tästä? Niin, mutta se, että mikä nyt sitten ajatteluttaa, niin on tää, että näkyisiköhän toi. Tämä 3, mikä tää ikinä onkin tää koodaus, täällä 3 reikää. Tää on paksuin tiiviste, mitä nyt tossa myytiin. Niin tää on 1,43 milliä. Ja siinä tulee mun mielestä ristiriita. Täällä oli nyt jo millin ylitys täällä. Noissa venttiileissä. Ja sitten niistäkin. Joo, toi imu on aina korkeammalla. Jos tätä verrataan.
Täällä nämä on suhteellisen samalla lailla. Mahtavaa. Eli käytännössähän se tarkoittaa sitä, että tää pitää viedä koneistamoon ja teettää tähän nämä uudet venttiilien sovitukset. Tää uusi kansi. No, tää oli tietysti nyt vähän arvattavissa, mutta mä nyt vielä tutkin, että nämä on nyt venttiilijousien kiinni painamat ja ne on suurin piirtein yhtä paljon jokainen ulkoa tuolta. Luulisin, että tää on tehty CNC-koneella tämmönen värkki, että nyt pitäisi olla aika lailla tarkkaa, mutta se on sellaista.